puukon tuohon. Näin voi muuttuu olosuhteet Inarilla. Iso sadekuuru tuli päälle. Mitäs Jukka? Ei mitään, tässä seisoo puun alla ja pitäisi sadetta. Katso päälle vielä. Niin. Ankkurina ruonilla. Oli ensimmäinen kala. Ja Jukka tulee semmoisessa asussa, mitä se on mainostanut. Se oli Plaspalakta. Ei onnistu. Plaspalatka. Joo. Ja sen jälkeen lähdetään kohti Nellimin melomaa. Sitten on toinen aamu Inarijärvellä. Aamupala laitellaan. Mitäs aamupala nyt on tulossa? Pekonia ja kananmunaa ja voileipää vielä siihen. Hyvät kuulostaa. Pitäis sillä tareta ja sitten on pakissa vettä kiehumassa, että saadaan aamuteetä. Sillä pysyy koneet käynnissä. Kyllä. Okei. Okay. Nyt on toinen melontapäivä alkamassa. Aamupalat on syöty ja nyt pakataan kamppeet ja sitten katsotaan verkko, olisiko sinne uino jotain yön aikana ja sitten sen jälkeen lähdetään taas melomaan eteenpäin. Katsotaan mihin päästään. Tältä täällä näyttää. Aivan tyyni, hieno keli. Vähän pilvehattaroita on, mutta aurinko paistaa ja täysin tyyni. Ja täällä pikkusaaressa niin ei täällä juuri hyttysiäkään ole. Aivan fantastisen hieno. Siinä näkyy vielä, en tiedä näkyykö kamerassa, että meidän pullokohot siinä, mitkä löytyy täältä saaresta, niin verkkokohona tuossa. Ja siinä on pari verkkoa. Katsotaan. Pysykäähän matkassa. Kanootti rupeaa olemaan pakattu ja siinä se Olli viimeisiä kaivelee esille aurinkolasit. Niitä tarvitaan, on niin kirkas keli. Ja niin kuin näette, niin Ollilla on vaan teepaita päällä. Mun on tänään pakko vetää pitkähihanen, koska eilen paloi käsivarret niin paljon kuin koko päivän oli pelkällä teepaidalla. Tänään täytyy vähän suojella niitä. Kun voita on niin vähän, että se on pakko käyttää paistamiseen, ei voi vetää käsivarsille. Olisi aurinkorasvaakin, mutta kun ei Jukka ota. Ei, mä käytän vaan aina voita, mutta kun sitä nyt on niin vähän, niin ei voi sitäkään. Vanha liiton mies. Joo. Tuonne me lähdetään yli tuon selänteen melomaan. Ja sieltä pitäisi venäläisiä sotavankeja vielä kuulemma löytyä, sanoi Olli. Mutta katsotaan mitä löytyy, että onko joku vielä hengissä. No niin Olli, mikä on tilanne? Leiri on kasattu ja nyt vaihdetaan paikkaa ja verkot otettiin ylös. Ja Selvä. Lähtö on paljon valmis nyt sit vaan. Se taas on kiinni, ei tiedä päivästä. Ei tiedä mitä on vartin päästä. Niin. Ei kun menoksia. Joo. Joo, käännä keula ulos niin pitkällä kuin saat ja sitten menet sinne. Vedet pois saappaista. Aika paljon.
Juu, vesi pois saappaasta. Mä pidän sen veden saappaa ulkopuolella. Yleensä koitan. Saako meloa? Joo. Oho. On se ihan eri, kun me mennään tässä painon kanssa, kun et mentiin ilman. Vaikuttaako se kassi, kun ei se vaikuta vielä painoa jo kautumaan? No ei, mutta tää on ihan ok. Joo. Tää on ihan hyvä. Siitä aukosta, kun me menemme. Eiköhän mennä sitten. Katsotaan, jos Teeri on matkalla tuossa noin. Se oli soitimella tuossa noin Joo, illalla. joo. Ei se suurta puusaarta tarvi. Toisessa on 4 pientä kustaa ja tuolla yhdessä on 1 koivu. Se oli joko toi tai tossa, niin sieltä kuuluu. Joo. Täällä on valtava tappi, kiviä, ihan mahdottomasti. Oh. Menee päältä juuri ja juuri. Voisiko tässä alkumaissa päästä tähän uistimeen vetämään tähän? Joo. Voi ottaa vaikka keskellä pois. Vai en mä tiedä. Tarvitse. Minkä takia? Mä en oo koskaan harjoista Suomesta. Noniin, en oo minäkään. No niin, kamera on päällä. No niin, näytähän kalastaja, mitä sä oot saanut. Aha, joo. Pari harjusta. Tää on alkuun vastaan. Kato, no niin, juu, tästä se Tästä jatketaan. se lähtee. Tässä on soppakalat jo. Siinä on, juu, saadaan jo kalasoppa tänään. No niin, hieno homma. Meillä on perunaa, meillä on porkkanaa, meillä on sipulia, meillä on suolaa ja pippuria. Ja tossa kalat, niin siitä tulee komia kalasoppa. Siitä tulee hyvät sopat kyllä. Hyvä. Ei kun perkkaama. Siinä on kalanleikkulaudan puhistus, suomujen puhistus. Mistä oli? Siellä alla, edemmäs, siellä punaisen pussin alla, penkin alla siellä. Jonnekin sinne vaan kun työntää. Se voit itse laittaa siihen. No niin, nyt siellä on joku tuolla siiman päässä on.
Pikkunen harjus. Tää on niin pieni, tää päästetään takaisin, mutta tämmösiä täältä tulee. No, elämäni ensimmäinen harjus. Mutta tää ei ole mitat täyttävää, vai mitä sä sanot, asiantuntija? Ja sulla on niin iso siellä. Nostahan, niin nähdään vähän kuinka iso. Joo, siellä on komia harjus siellä. No niin. Tämä päästetään takaisin. Sinne mene. Sinne. No niin. Mut se oli niin pikkunen. Kyllä. Niin. Lainoppisesti ne heitettiin takaisin. Mut kyllä. Hei, nyt mä olen saanut. Joo. Nyt meillä on näyttää, että meillähän on iso tullut. Me tultiin maihin tämmöiseen paikkaan. Menee iso saari tässä ja täällä pitäisi Ollin mukaan olla joku vanha vankileiri. Nyt me mennään katsomaan, että löytyisikö se tuolta jostain. Tuommoinen kaivanto löytyy tuosta. Tää täytyy tuon ihmisen tekemä monttu. Ja sitten mitä täältä löytyy? Täältä löytyy tämmönen peltitynnyri, joka on tehty kaminaksi. Eli nämä on taatusti niitä sen aikaisia virityksiä. Nyt ollaan menty tätä polkua pitkin täällä ristiin rastiin. Nyt rupes löytyy vanha hirsirakennus. Tämmönen, mutta täällä on ihan muoviakin ja vahtomuovia, että täällä on kyllä oltu senkin jälkeen, kun... Päivää. Porot on ainakin ollut siellä. No. Päivää pirttiin. Täällä on tämmönen kamina ja... Täällä on joku tai jotkut joskus asustanut. Voi tää olla, että tää on niin vanha, että kyllä tää alkujan on ollut. Joo, tässä on ollut isompi kämppä ensin ja sitten on tehty tommonen pienempi siihen myöhemmin. Että se voi olla, että tämä köppänä tässä on tehty sitten myöhemmin. Mutta onpa täällä alueella kuitenkin. Ja kyllä tämä alkuperäinen kämppä on niitä aikoja. Ja hirveä täällä on kaadettu. Täällä on hirvenluita ympäriinsä. Pellinpalasia, kaminan torvia, jotka on palannut jo loppuun. Ja siellä on jo uutta ja parempaa torvea katolla. Tämmöistä täällä Inarin saaressa. Tuolla on se vanha kämpänrämä, niin tultiin tämmöiseen paikkaan. Tässä on puuhun naulattu ja rautalangalla laitettu aidanpätkää ja se on sitten kaatunut tänne. Eli tästä näkee, tässä on ollut aitaa tämä leirin ympärillä. Tai mitä tuossa sitten on ollutkaan. No niin, nyt löytyy piikkilanka-aita, mikä on kiertänyt tätä leirialuetta. Aika taajaan, siihen on sitä piikkilankaa laitettu. Mäntykin on
kuollut sen takia, kun siihen on naulattu ja vedetty piikkilankaa ympäri. Tuonne se sitten on sortunut maahan ja luonto tehnyt tehtävänsä. Tuonne se jatkuu. Loppu on sortunut maahan. Mutta tässä sitä on pitkä pätkä. Parikymmentä metriä ainakin vielä pystyssä. On se terävää vieläkin. Ei tuosta haluttaisi ruveta kiipeilemään. Sitä pikkilanka-aitaa tulee ja tässä on tämmöiset hirsirakennelmat täällä kulmissa ja tässä on luonnonkivestä ladottu tämmöinen kamina, että ollaan voitu siinä vähän lämmittää ja pysyä lämpimänä. Säilykepurkkikin on jäänyt siihen. Se on voinut kiviuuni olla oikein. Se on varmaan ollut ihan kiviuuni. Mutta se on aidan sisäpuolella. Joo, tää on aidan sisäpuolella ja sitten taas tuo isompi rakennelma tuossa niin näyttäisi oleva aidan ulkopuolella. Juu, se on aidan ulkopuolella. Siinä on varmaan sitten vartijat olellut. Ja se on tehty paremmin, salvattu paremmasta puusta. Tämmöistä täällä surkkiat olosuhteet nyt, mutta voi sanoa, että ne on ollut ehkä vielä surkkiammat silloin siihen aikaan. Nyt nähdään, kun yksi vanki vapautuu. Olli pääsee portista ulos ja ulos vapauteen. No niin, mennäänpä perään. Tämmönen kaminatorvinen löytyi vielä. Todennäköisesti yhtä vanhaa, mutta näitähän on käytetty myös sit jälkikäteen. Tässä puussa on jotain ihmeellisiä isoja muttereita, mitä ei tiedä mistä ne on tullut. Ja täällä, no joo, siinä on moderniakin peltiä, mutta tuo palkki on kyllä vanha ja tää on todennäköisesti ollut niiden satama-aluetta. Joo, tässä on ränni, mistä on vesille laskettu veneitä, vedetty veneitä. Tässä on 3 tukkia laitettu nippuun, näin. Siinä on köysi ympäri, että täällä on tänäkin päivänä vielä pidetty veneitä. Tässä on Ensyön leiripaikka. Tässä on tämmönen kapea salmi. Saaressa mekin ollaan ja tuossa on toinen saari. Tuossa se on se vankilasaari tai leiri, vankileirisaari. Ei ole ollut mukavat oltavat siellä, ei kummallakaan osapuolella. Nyt on 3. leiripäivä, toinen leiri Inarilla. Ruoanteko illasta. Siinä kuoritaan perunat on laitettu jo kattilaan ja siinä laitetaan kalat mukaan. Joo. Jukko laittaa ne ottaa suurimmat ruodot pois. Tai kaikki ehkä. Suurimmat vaan pois ja sitten takaisin kattilaan muhimaan. Ja tää on semmoista herkkua kuin harjus. Joo. Sulla on hyvä leikkulautakin. On. Aivan loistava. Meillä on kaikki mitä me tarvitaan. Ne oli täältä vähän niinku paikan puolesta. Juu. Joka paikassahan me ollaan löydetty sopivat leikkuulaudat. Näin on. No niin, siinä oli ensimmäinen kala. Voi sanoa, että ne on jotenkin kuumia. Se vaikutti siltä vähän. Siinä on toinen. No.
Eli tehdään keittoa. Kalakeitto. Siihen tulee perunaa, porkkanaa, sipulia, suolaa, pippuria ja tätä herkullista kalaa. Ja täällä on pakissa peruna ja porkkana ja sipuli. Ja sitten ne pistetään yhteen jonkun ajan päästä kaikki. Ja sitten syödään. No niin, nyt se on niinku toisen melontapäivän ilta ja tällainen leiripaikka meillä tässä. Tuossa on vielä kattilassa kalakeittoa, kun syötiin tänään. Tuossa on tulipaikka ja kylmälaukku siellä ja tosi ei se kovin kylmä enää oo, mutta onpa ne siellä suojassa ruuat mitä voi. Siellä Olli valmistautuu yöpuulle ja minun Hilleberiteltta on tässä. Ja pikku Ortliiven reppu. Tähän on pakattu ruokat, tarvikkeet ja ruoanvalmistustarvikkeet. Sitten kuivasäkissä on makuvaatteet ja varavaatteet. Ja metsää ympärillä, eli täällä tämmöisessä saaressa ollaan. Tämä onkin iso saari, missä nyt on. Kanotti siinä rannassa. Keulanaru sidottu kiinni. Tiedä millainen myrsky yöllä tulee tai mitä tapahtuu. Ettei olla ilman kanottia. Täältä olisi aika surkkia lähteä. Ja kun on verkot vielä vesillä, niin ei päästäisi nousutaan pois. No niin. Ei muuta kuin hyvää yötä. No niin, nyt olisi niinku keskiviikkoaamu tänään. Eikö se Olli ole keskiviikko tänään? Ja käytiin just nostamassa verkot ja mitähän meille tuleekin sieltä. 3 isoa ahventa. Toi on tosi iso tuo yksi ja tuolla on ja sitten yksi on vähän pienempi, mutta kaikki on hyvän kokoisia. Eli tämän päivän ruoka on taas turvattu ihan reilusti. Siinä on niinku 1,5 ahventa miehen, niin siinähän sitä on. Nyt vaan selvitetään verkkoa ja putsataan sitä vähän ja sitten me pakataan kamppeet ja lähdetään melomaan tästä taas jonnekin päin. Pysykäähän matkassa. Siellä Olli pesee ja putsaa verkkoa. Ei muuten tuli likaiseksi tää, mutta männyn siitepöly on sen verran pinnassa, että verkko oli ihan harmaa. Ihme, että oli ahvenet mennyt siihen ylipäätään. Ja nyt alkaa perkaaminen tässä. Tämmösiä hyvän kokoisia ahvenia. Jos panee minun puukon tuohon, niin näette, että ne ei ole mitään pikku ahvenia, vaan kunnollisia. Sitten tultiin pitää taukoa vähän. Ollaan melottu taas aika pitkä matka. Ja vettä alkoi satamaan. Ja Jukka tulee semmoisessa asussa, mitä se on mainostanut. Se oli Plaspalakta. Ei onnistu. Plaspalatka Joo. on tämä. Tämä on tämmönen vanha Itäblogin sadeviitta. Tämä on erittäin monitoiminen ja hyvä. On tämmönen paksu puuvillakangas ja tästä ei juuri tule vesi läpi. Ja tämä toimii makuvaatteena, maavaatteena ja sitten tietysti näin viittana. Ja sitten kun tämä levittää, niin tämä on 1,80 x 1,80 m. Eli tästä saa tämmöisen laavukankaan vielä itselleni. Eli on monikäyttöinen. Tämä on monikäyttöinen. Mä oon tälläkin reissulla käyttänyt tätä pari kertaa, kun tullut vettä, niin on vetänyt tämän päälle. Ja sitten kun on heittäytynyt tuonne nurmelle, niin tämä alle ja siinä on ottanut aurinkoa. Ja sitten tuossa kun kasailen makupussia ja minun ilmatäytteistä alustaa, niin se on hyvä rullata tämän päällä, niin ei tikut riko niitä. Tämä on erittäin monikäyttöinen. Tämä on kyllä hyvä. Ja nytkin itse asiassa sataa vettä, vaikka aurinko paistaa.
Aurinko saa paistaa ja vettä saattaa. Taitaa tulla kesä. Ei ole sateisen näköistä, mutta silti tulee vettä. Joo. Mikäs se oikein on? Se on Telkään tai Koskelon pönttö uuttu, mutta se on jo niin vanha, että siitä on pohja ja katto puronnut. Se on ollut siinä pitkään. Ja niin kuin näkee, se ei ole millään moottorisahalla tehty, vaan se on kirveellä tehty. Se on kirveellä veistetty, joo. On kirveellä veistetty reikä. Että tämä on vanha. Yhtä vanha kuin tämä kanto. Katsoppa tätä. Katoppa tätä. Tämä puu on ollut tässä pitkä. Se on joo, se on nähnyt. Joku se 100 vuotta, niin se on kuolemaakin tehnyt 200 vuotta jo melkein. On. Mä sanoisin, että 1000 vuotta ei riitä siitä, kun tämä on ollut taimi. Aivan joo, totta. Kun jotta se kasvaa näissä olosuhteissa näin isoksi. Ja sitten se on katkennut tuosta jostain syystä. Siitä on sytykkeitäkin hakattu joskus 100 vuotta sitten. Aivan uskomattomaa. Jos sit on tehty Telkän pönttö, mikä on tuolla. On mahdollista, että se voi Ei tiedä tarinaa. Niin, Tällaisia yllätyksiä kaikki tulee täällä vastaan. kyllä. Täällä on hieno ollut. On. Näin voi muuttua olosuhteet Inarilla. Äsken melottia päästiin onneksi noista maisemista pois. Vettä sataa aikamoisella tavalla ja iso sadekuuru tuli päälle. Mitäs Jukka? Ei mitään, tässä seisoo puun alla ja koita pitää sadetta. Juuri päästiin sopivasti pois, kuten sanoit. Joo. Kyllä kelit muuttuu. Vartissa muuttuu auringosta täyteen vesisatteeseen. Kyllä. Mutta tämä menee kohta ohi, ei kauaa kestä. Ei, näin on. Meidän pitää nautitaan. Ja sen tästäkin nautitaan. Tästä nautitaan. Sitten pitäisi ruveta laittaa leiri pystyyn. Kyllä. Ehkä viimeinen yö täällä. Niin, huomenna kotiin. Joo, kyllä. Okei, tästä jatketaan. Nyt on sadekuuro ohi ja taas on hieno aurinkoinen ilma ja pieni tuuli tässä kuivaa sen minkä kastus. Eli kyllä vanha sanonta, kesä kuivaa sen minkä kastelee, pitää hyvin paikkansa. Tässä on tämmönen aika iso selkä tässä, vaikka ollaan vasta ihan pienillä vesillä täällä Inarilla. Hieno paikka. Tuolta me suunnilleen tänään tultiin ja melottiin tänne. Nyt vielä lasketaan tässä illalla verkot ja katsotaan mitä saadaan. Aamulla nostetaan ja sitten ruvetaankin meloskelee autolla ja kotiin päin. On ollut hieno reissu toistaiseksi. Aivan uskomattoman hieno. Kalaa on tullut ja on ollut hyvät kelit ja ollaan nautittu ja ollaan nähty näitä nopeita säänmuutoksia täällä 15 minuutissa äärilaidasta toiseen. Tuonne päin lähdetään huomenna sitten melomaan kotiin päin. Mutta tohon ensin verkot nyt lasketaan. Jaha, ja mikä se on menossa täällä Ollilla? Laitetaan majoite pystyyn. Niinkö? Joo. Okei. Pitääkö korottaa vai laskea? Pitää kiristää vähän nostolla. No niin. Katsotaan mitä solmuja se mies tekee. Kumpi solmu? Joo, selvä. Sehän se on se varmin aina. Tässä tapauksessa puretaan hyvin tähän, mutta ei liikaa. Joo. No niin, kokeillaan. Korkeus hyvä. Vai liian matala? Joo, nyt on.
No nyt kun on istumakorkeus, niin se on vissiin hyvä. Hyvää yötä. No niin, siinä se on. Hyvä kello. Katto päälle vielä pitää laittaa. Niin. Hyvältä näyttää. Joo, ja maisema ei ole huonompi. Ei oo. Kaikunuoralle, näkymä Kaikunuoralle on tässä näin. Maisema on tämmönen. Ei paha. Ei oo paha. Jaha, ja täällä rupeaa näyttää tämmöseltä. Eli nyt on tarppi siinä asennossa kun pitää, eli tämmönen V-muotoinen ja toinen pää vähän alempana tuulen puolella ja nyt sinne laitetaan sitten. Tuulee tuolta Niin, juu. Se on kapeena nyt se puoli. Kyllä. Ja nyt sitten sinne välikköön niin vähän makualustaa. Tänne makualustaa, joo. Joo. Se on hyvä kun siellä on tuo tasku, että sen saa sinne, niin se pysyy siellä suht paikallaan. Ja näin kesäkelillä niin se riittää hyvin tuo solumuovi. Kesällä riittää juu. Joo. Mut syksymällä tai sit aikaisemmin keväällä niin silloin joku riitä. Sitten täytyy olla lisäksi vielä joku ilmavakra. Joo. Kyllä. Hyvä homma. Hyvä homma. Nyt on viimeinen päivä Inarilla ja laitetaan leiri kasaan. Tuuli on noussut ja viime yönä satoja jonkun verran. Että vettä on erilaista keliä ollut monenlaista. Ja nyt pistetään tavarat kasaan. Ja sen jälkeen mennään katsomaan verkko, mikä on tuo vielä, että jos saadaan vähän matkaa evästä sieltä. Ja sen jälkeen lähdetään kohti Nellimin melomaa. No niin, nyt tässä ollaan menossa verkolle. Tarkistaa, että mitä siellä vielä olisi. Ja verkkojen jälkeen sitten kotiin päin. No niin, nyt lähestytään. Oho, meinaa vähän tuulla. Ops, ops, ops. No. Oh, no niin, täällähän tuulee. Ei, just siinä. Joo, mä näin, mä nappaan ne tästä nyt. No niin, älä melo enää. No niin, kohot on. Katso ja verkko tuli ja... Tuulen suuntaan kääntynyt. Ei tästä puhuttu mitään. Ei. Älä melon. Joo, sun pitää melon varmaan eteenpäin. Mun täytyy saada toi ankkuri ruuille. Ei kun melo, kato tonne päin, muutenhan meillä on kaikki yhdessä kasassa. Niin, ankkurina ruon ylä. Nostaa verkkoa. Katsotaan, näkyykö täällä sitten verkossa mitään. Joo, hyvin meni. No niin, ensimmäinen kala. Kirjolohi tai taimen.
Ei. Pikkunen. Nyt tulee jotain muuta. Nyt on isompi taimen. On nätti. On. No niin, nyt ei tarvii meloa, nyt saat antaa mennä vaan. Ainakin toistaiseksi. Nyt on oikea suunta. Ei, mutta se menee hyvin näin, kato. Muuten, jos sä melot, niin mä en saa verkkoa. Nythän tuuli vie meitä oikean suuntaan. Älä pidä vasti ollenkaan. Ja taas tulee jotain. Nyt on siika. Ja taas on jotain. Taimen. Mitä? Onneksi se on. Ei. Joo. No niin, täällä ollaan Inarissa. Nyt on kanotti katolla ja kamppeet autossa ja vähän vaatettakin on vaihdettu, kevyempää kenkää, jalkaa ynnä muuta. Nyt tästä lähtee matka kotiin. Kiitos kaikille, kun on ollut mukana reissussa. Tää on ollut tosi hieno matka, on mennyt hyvin ja vähän kalakin ollaan saatu syödä ja niin päin pois. No niin, heippa! Heippa! Grilliin pienet tulet. Saadaan vähän kalaa laittaa. Terveisiä tuolta Inarijärveltä. Ja sieltä tuotiin nyt vähän siikaa, harjusta ja taimenta. Nyt laitetaan pikkasen tänne folioon tänne grillille sitten paahtumaan. Hyvältä näyttää.